Aloitetaan alkoholin tukkumyynnistä tehtävän hakemuksen teko Allun etusivulta. Valitse ensin asiointilomakkeista alkoholin tukkumyynnin hakemus. Jokaiselle välilehdelle tulee täyttää vain tarvittavat tiedot. Huomioithan, että pakollisesti täytettävät kentät on merkitty tähdellä. Sellaisia kenttiä, jotka koskevat asioita, joita ei haeta, ei tarvitse täyttää. Tarkempia ohjeita kenttien täyttämiseen löydät kysymysmerkkikuvakkeiden takaa. Luonnos tallentuu automaattisesti lomaketta täyttäessäsi. Mikäli ilmoittaudut luonnonmukaisen tuotannon valvontajärjestelmään, täytä luomuvälilehden tiedot. Huomioithan, että omavalvontavälilehden kaikki tiedot ovat pakollisia. Omavalvontasuunnitelma lisätään liitteenä. Valmiin lomakepohjan löydät suomi.fi-palvelusta. Lisätiedot välilehdellä voit antaa hakemukseesi liittyviä lisätietoja. Tältä välilehdeltä voit myös lähettää hakemuksesi käsittelyyn. Jos haluat poistaa hakemusluonnoksesi asioinnista ennen kuin olet lähettänyt sen käsittelyyn, klikkaa Tuha luonnospainiketta joko lisätiedot tai asiakasvälilehdellä. Käsittelyn lähettämisen jälkeen hakemuksesi tilaikoni sivun oikeassa yläkulmassa vaihtuu luonnos kesken tilasta ensin saapunut tilaan, ja kun hakemuksesi on otettu käsittelyyn, tilaikoni vaihtuu käsittelyssä tilaan. Tämän jälkeen Valvira käsittelee tekemäsi hakemuksen. Kun Valvira on käsitellyt hakemuksen, näkyy päätös asioinnissa etusivulla. Jos haluat tarkastella lupasi sisältöä, voit klikata luvan sisällön auki.